Ulla, hei, meillä on täällä yksi vieras. Sano karittavaa. Musta mies! Täällähän on väkeä kuin supermarketissa. Ihanaa, että sä tulit. Mitä sä tarkoitat? Murhamiehet hakee maitonsa muualta. Sovitaan, että mä en kuulu tota. Jätä se siihen. Mä oon ajatellut karsia homoja pois mun asiakkaista. Oho, hups. Kato kun lipsaa. Mitä helvettiä? Hei tyttö! Haluut sä turpaas?